No niin, tervetuloa takaisin taas täällä itse salissa ja sitten siellä striimin toisessa päässä. Mennään ohjelmassa eteenpäin ja meidän iltapäivän myöhempi osio kuuluu oikeastaan otsikon alla uutta osaamista energiamurroksen tarpeisiin. Näin helppoa se on. Ensimmäisenä puhujana tervetuloa aivotutkija professori Minna Huotilainen Helsingin yliopistosta ja kuullaan aivotutkijan vinkkejä erilaisille oppijoille tähän muuttuvaan työelämään. Tervetuloa Minna. Kiitoksia ja heti aluksi haluan lähteä siis siitä käsitteen määrittelystä, että me ollaan kaikki erilaisia oppijoita, koska jokainen meistä oppii niin kuin omalla tavallaan. Ja tässä olisi tarkoitus käsitellä nyt vähän sitä, että mikä se tilanne on silloin, kun ollaan työelämässä, ehkä yrittäjänä, ja siinä tulee oppimistarpeita samalla. Yrittäjän pitäisi tietenkin osata kaikenlaisia asioita ja esiintyä ehkä vähän semmoisessa niin kuin osaajan roolissa siinä yrittäjän roolissa. Ja se on vähän vastakkainen sille oppijan roolille. Eli näiden kahden yhteensovittamistakin pitäisi sitten jollain tavalla osata tehdä. No suomalainen työhän muuttuu hurjaa vauhtia. Ja jos ajattelee sitä aivojen näkökulmasta, niin aika erilaisia tarpeita on tämän päivän työelämässä, kuin mitä on ollut tuossa. Tässä on 60-luvulta valokuvia suomalaisesta työelämästä. Vasemmanpuoleisessa kuvassa ollaan Vapriikin Hatanpään sairaalan toimistossa, ja siellä hoitajat hoitaa asiantuntijatöitä. Heillä on välineenä siinä kynä ja paperia ja puhelimia, lankapuhelimia, ja välillä oikein kirjoituskonettakin käytellään. Aika paljon tarvitaan asiantuntijaosaamista, ja aika häiriöiseltä muuten näyttää tuo työympäristö ja vähän tämmöinen nykyajan tuollainen avotoimisto tulee tuosta mieleen, vaikka tuosta vuosikymmeniä aikaa. Keskimmäinen kuva on sitten tuolta Strömbergin sähkölaboratoriosta Pitäjänmäeltä, ja siellä on hyvin tuommoista konkreettista kokeilevaa tekemistä. Testaillaan, tehdään tuotekehitystä fyysisesti rakentamalla ja kokeilemalla. Ja sitten tuolla oikeanpuoleisessa kuvassa ollaan teollisuudessa. Siellä Mattisen teollisuuden tehtaalla tehdään kuuluisia James-farkkuja. Ja jos olette päässyt tämän päivän tehtaalla käymään, niin tiedätte, että siellä ei todellakaan näytä yhtään tollaiselta. Tuossa on monta työturvallisuusongelmaa ja muutakin, mitä tuosta kuvasta varmaan heti huomaa. Eli ehkä tuo oikeanpuoleinen kuva on se, joka on muuttunut kaikkein eniten. Tuollaista työtä ei oikeastaan hirveästi edes ole. Suuri osa siitä on jo niin kuin siirretty koneille, ja nekin ihmiset, jotka siellä teollisuudessa tontapasta työtä tekee, niin he on lähinnä siellä niinku valvovassa roolissa. Mutta sitten taas noin kaksi, keskimmäinen ja vasemmanpuoleinen työ, niin niissä asiantuntijan tekeminen on itse asiassa yllättävän samanlaista vielä tänäkin päivänä. Ehkä toi keskimmäinen enemmän digitaalisessa maailmassa tapahtuvaa, mutta myöskin konkreettisesti fyysistä rakentelua edellyttävää. No kun työ muuttuu, niin siinä muuttuu myös ne vaatimukset, mitkä työntekijään kohdistuu. Tässä näkyy tämmöinen kemistin avustaja, robotti ja kemisti. Ja he siinä työparina sitten työskentelee. Ja jos ajattelee, minkälaista kemistin työ oli silloin joskus 60-luvulla, niin hänellä oli varmaan valtava määrä niitä koeputkia ja hänellä oli niitä ruutupapereita, mihin hän merkkaili niitä erilaisia mittaustuloksia. Hänen piti olla äärimmäisen tarkka ja huolellinen kaikessa tekemisessään, mitata asioita hyvin tarkasti, ehkä nostella painavia juttuja, toistaa asioita, tehdä nopeasti samaa asiaa uudelleen ja uudelleen. Nämä kaikki asiathan on nyt siirtynyt tuon robotin hommiksi. Mikä on sitten se vaatimus, mikä kohdistuu siihen työntekijään tänä päivänä? Niin se lista onkin nyt sitten tämä, mitä täältä vasemmalta puolelta löytyy. Eli ihmistähän tarvitaan sitten heti, kun joku menee pieleen. Se robotti ei tiedä tekevänsä virheitä. Ihminen huomaa sen siitä vierestä, että oho, nyt menee pahasti metsään. Ihmisen pitää mennä pysäyttämään se tilanne, muovautua siihen tilanteeseen, mitä siinä on oikeastaan tapahtumassa. Se ei mennytkään niin kuin sen piti mennä. Ihminen on se, joka antaa merkityksen sille, mitä ollaan tekemässä. Ihmisellä pitää olla sellainen empatia-ajattelu, joka ulottuu sinne sen työn kohdehenkilöön asti. Eli on olemassa jossain joku ihminen, jonka takia tätä työtä tehdään.
Ja siitä ihmisestä toi robotti ei ymmärrä yhtään mitään. Se on ton ihmisen tehtävä ymmärtää, että mikä tässä nyt itse asiassa on relevanttia, minkä takia tätä työtä ollaan tekemässä. Mikä on tärkeää sille tämän työn kohdehenkilölle, hänen ajatustensa ymmärtäminen ja sitten se muuttuviin tilanteisiin reagoiminen ja sopeutuminen. No, tähän ensi kuulemalta kuulostaa hirveän kivalta, että joo, toi robotti hoitaa noi kaikki tuommoiset robottimaiset hommat, että se on tosi tarkka ja nopea ja toistaa niitä samoja juttuja ja se tekee just ne asiat, joissa ihminen ei edes itse asiassa ole kauhean hyvä. Ja sitten meille jää vaan semmoinen vähän niin kuin sivusta katselijan ja valvojan rooli siinä. Mutta tekee se työtä myös tietyllä tavalla raskaammaksi, koska se tarkoittaa sitä, että sen ihmisen pitää olla koko ajan aika tarkkana siinä tilanteessa. Ne on monesti sellaisia poikkeuksellisia tilanteita, missä sitä ihmistä tarvitaan. Ne on ehkä semmoisia tilanteita, joita ei ole koskaan aikaisemmin tapahtunut. Ei niihin olekaan mitään ohjeita. Ei se olekaan enää sitä yksinkertaista toistavaa asiaa, vaan pitääkin osata nokkelasti hoksata, että miten mä nyt tämmöisenkin tilanteen tässä pelastan. Eli vaikka se tietenkin se fyysinen raskas osuus on siirretty tuolle robotille ja se sellainen tylsä toistava osuus on siirretty tuolle robotille, niin kyllä sitten niitä haasteellisempia hommia kuitenkin tavallaan on jäänyt sille ihmiselle. Ja se vaatii vähän erilaista mielenlaatua ja mielentilaa siinä työssä ollessaan. Eli ei voikaan enää ajatella sillä tavalla, että mä nyt vaan tässä teen tätä duunia, vaan on itse asiassa pakko olla aika tarkkana ja miettiä sitä, että mitä tässä ollaan tekemässä, miksi sitä ollaan tekemässä, mitä tässä ollaan saamassa aikaiseksi ja mikä tässä itse asiassa voi mennä pieleen. No kaikki tämä vaatii tietysti oppimista. Ja nyt kun mä oon itse aivotutkija, niin mä aina tätä oppimista katson tästä aivojen näkökulmasta. Ja tuossa on 5 tuommoista tärkeää sanaa, jotka liittyy siihen, mitä me aivotutkimuksen perusteella tiedetään ihmisen oppimisesta. Eli jos halutaan lähteä edistämään aikuisten ihmisten oppimista, niin mistä asioista pitäisi lähteä liikkeelle, mistä pitäisi pitää kiinni? Siellä lukee uni, tekemällä oppiminen, uteliaisuus, esteetön oppiminen ja yhdessä oppiminen. Ja katsotaan kaikkia noita 5 vähän lyhyesti, mitä niistä tiedetään. No unesta tiedetään, että oppiminen etenee unen aikana. Voidaan tehdä esimerkiksi semmoisia tutkimuksia, että ihmisille opetetaan jotain juttuja illalla ja sitten testataan aamulla ja katsotaan, että miten ne on yön aikana oppinut. Ja toi valkoinen pylväs on se perustilanne, eli pikkusen paremmin muistetaan aamulla kuin mitä illalla testattaessa muistettiin. Se on sitä työtä, mitä aivot tekee öiseen aikaan, järjestelee niitä uusia tietoja ja taitoja, mitä me ollaan päivän aikana hankittu. Paitsi sitten, jos mennään stressaantuneena nukkumaan. Toi harmaa pylväs on siitä tilanteesta, jossa nukkumaan mennessä veressä oli stressihormonia, ja se tarkoittaa sitä, että se uni ei olekaan yhtä laadukasta. Silloin aivot ei voikaan työskennellä sen uuden opitun tiedon parissa, vaan ne työskentelee sen stressin parissa, ja silloin sitä uutta tietoa menetetään. Eli nukkuminen kuntoon, se on se ihan ensimmäinen asia, mitä oppimisesta on hyvä tietää. Nukkuminen tekee meistä myös pikkusen nokkelampia. Meidän on helpompi hoksata asioita, kun me ollaan nukuttu hyvin. Näitä tutkitaan tämmöisillä niin sanotuilla insight-tehtävillä, jossa ihmisille opetetaan tämmöinen uusi työtehtävä. Se kuulostaa hirveän monimutkaiselta ja siinä on semmoinen pieni huijaus mukana. Eli siinä on itse asiassa paljon helpompi tapa tehdä sitä samaa tehtävää, mutta sitä ei tälle henkilölle paljasteta, vaan hänen pitäisi hoksata se itse. Ja tutkijoita nyt sitten tietysti kiinnostaa, että ketkä hoksaa, ketkä ei. Miten sitä hoksaamista tapahtuu? Siihenkin vastaus on nukkuminen. Eli hyvin nukutun yön jälkeen tapahtuu sitä hoksaamista. Yli puolella näistä osallistujista tulee sellainen oivallus, että hetkinen, että miksi tämä oli näin monimutkaisesti selitetty, että tämähän voi tehdä paljon helpommin. Ja tämä on juuri sitä työtä, mitä aivot unen aikana tekee. Käsittelee sitä uutta tietoa ja löytää sieltä semmoisia, jotka tarttuu siihen omaan aikaisempaan osaamiseen ja tekee siitä asiasta jotenkin niin kuin suoraviivaisempaa ja helpompaa.
sen jälkeen sen sama tehtävä tekeminen on paljon nopeampaa ja yksinkertaisempaa, kun on hoksannut sen oman itselle sopivan tavan tehdä sitä. No, fyysinen tekeminen parantaa muistia. Ja se johtuu siitä yksinkertaisesta syystä, että aivoissa, aivojen muistialueella syntyy uusia hermosoluja silloin, kun me ollaan fyysisesti aktiivisia. Tämä on semmoinen niin sanottu sohvaperuna miinus. Eli jos ihmisen työ on tosi paljon istumista ja hän ei muutenkaan liiku arjessaan, niin silloin tämä prosessi siellä kärsii. Eli koko ajan se aivojen muistialue on vähän niin kuin takamatkalla. Sinne ei synny niitä uusia soluja, sillä vanhalla kapasiteetilla pitäisi pystyä ottamaan haltuun kaikki se uusi tieto. No, semmoisessa tilanteessa, jossa työ sisältää liikkumista, työ on fyysistä, niin silloin tämä ei ole mikään ongelma. Eli silloin, jos tehdään fyysistä työtä, niin silloin heti se on myöskin etumatkaa siihen uusien asioiden oppimiseen. No sitten vähän tästä uteliaisuudesta. On tutkittu ällistymistä ja hämmästymistä ja todettu, että ne on sellaisia asioita, jotka auttaa meitä oppimaan, varsinkin sellaisia asioita, joiden oppiminen on vaikeaa ja joiden oppiminen voi olla silläkin tavalla vaikeaa, että ne pakottaa meidät ajattelemaan ihan perustavanlaatuisista asioistakin eri tavalla. Toi Markku Ollikaisen äskeinen puheenvuoro on yksi esimerkki sellaisesta uudesta tiedosta, joka oikeastaan pakottaa meidät kaikki ajattelemaan melkein kaikista asioista eri tavalla kuin mitä me ollaan aikaisemmin ajateltu. Sellainen oppiminen ei välttämättä ole mitenkään erityisen hauskaakaan. Se voi olla aika ahdistavaakin. Maailma ei olekaan sellainen kuin mä luulin. No, tällainen ällistyminen voi tapahtua oikeastaan melkein minkä asian äärellä tahansa. Tässä kuvassa näkyy Yang Bai, joka tutkii tätä ällistymisen kokemusta ja pienuuden kokemusta. Ja sitä tutkitaan siis hyvin konkreettisesti sillä tavalla, että hän pyytää ihmisiä piirtämään kuvan itsestään. Yleensä ihmiset piirtää tällaisia kuvia. Tässä on tämmöinen ukkeli, joka on suunnilleen 2/3 tästä paperista. Se on piirretty tuommoisessa turistikohteessa. Hän on siellä keräämässä datoja ihmisiltä. Mutta sitten kun hän menee tämmöiseen ällistyttävään paikkaan, niin kuin tässä ollaan Josemiten kansallispuistossa, niin katsokaa millaisia kuvia tulee. Täällä on tällainen 2 ruudun kokoinen ukkeli. Ihminen alkaa yhtäkkiä tuntea itsensä tosi pieneksi ja sen paikan jotenkin ällistystä herättäväksi. Eikä ole ihme, toi onkin ällistyttävä paikka. Tämä on nyt konkreettisesti se pienuuden kokemus. Ihminen on viety sellaisen asian äärelle, joka on oikeasti meitä kaikkia aika paljon suurempi. Se voi olla luontokokemus, se voi olla jotain muutakin. Se voi olla upeaa musiikkia tai vaikka kirkkosalin arkkitehtuuria tai jotain, mikä näkyy mikroskoopissa tai kaukoputkella. Ei se välttämättä ole luonnonilmiö, mutta niistä on varmaan helpointa tuota dataa kerätä. Tämä on siis se ällistymisen kokemus, se maailman ihmettelemisen kokemus, niin se on yksi asia, joka meidän oppimista edistää. Ja siihen astuminen, se, että me voidaan rohkeasti ihmetellä asioita, niin kuin lapset ihmettelee, lapsilla ei ole siihen mitään esteitä, niin se on sellainen rooli, joka ei välttämättä aina sovi yhteen sen työminän kanssa. Tätä kannattaa varjella, tätä tämmöistä hämmästelemisen ja ihmettelemisen taitoa. Aivotutkimuksilla tätä samaa asiaa on tutkittu ja yritetty selvittää sitä mekanismia, että mikä tässä uteliaisuudessa ja hämmästelemisessä sitten on sitä, joka sitä oppimista auttaa. Ja se vastaus on aika tämmöinen niin kuin konkreettinen, eli nimenomaan juuri ne aivoalueet, joita tarvitaan sen uuden tiedon käsittelyssä ja muistamisessa, ne aktivoituu jo valmiiksi silloin, kun ihminen on utelias. Ja kun hän silloin saa sitä uutta tietoa, niin silloin sen muistaminen ja oppiminen on helpompaa. No sitten esteetöntä oppimista. Oppimisella voi olla monenlaisia esteitä ja monesti kun ihmisiltä kysytään näitä esteitä, niin kaikki mainitsee ensimmäisenä aina, että ei ole aikaa. Ei kerkeä semmoisia asioita kuin opiskelua. Ymmärrän, mutta sitten kun mennään vähän syvemmälle, niin itse asiassa sieltä
alkaa nopeasti löytyä sellaisia esteitä, että se tuntuukin vähän niin kuin epämiellyttävältä ajatukselta, että minä lähtisin tästä nyt oppijan rooliin koulun penkille istumaan. Siihen voi liittyä sellaisia vanhoja ajatuksia siitä, minkälaista se oma koulunkäynti on ollut silloin joskus vuosikymmeniä sitten. Valitettavasti suomalainen kansakoulu, eikä kyllä peruskoulukaan, niin ole pystynyt antamaan mitään loisteliaita eväitä ihan jokaiselle meistä. Oppimisvaikeudet on yksi sellainen asia, jota ei osattu vielä muutama vuosikymmen sitten ollenkaan ottaa huomioon kouluissa. Eli jos sulla oli vaikka lukivaikeus, niin sä olit sitten joko tyhmä tai tuhma, tai monesti vähän niin kuin molempia. Ei osattu auttaa. Tänä päivänä tällaiset asiat osataan ottaa huomioon. Edelleen niihin liittyy kaikenlaista stigmaa. No, se ei tarkoita sitä, etteikö nämä ihmiset pystyisi oppimaan. Se tarkoittaa vaan sitä, että se oppiminen siellä koulussa ei ole mennyt ihan putkeen. Aikuiset ihmiset ei tiedä, että heillä olisi tämmöinen oppimisvaikeus. He vaan sanoo, että no mä nyt en ole kynämiehiä tai mua ei nyt tämmöinen opiskelu oikein niin kuin kiinnosta. Eli se voi olla semmoinen vähän niin kuin riippakivi, joka on tarttunut siihen omaan minäkuvaan, että mä nyt vaan oon tällainen. Ja on ehkä löytänyt itselleen sellaisia sanoja, joita käyttää. Joo, mä oon tämmöinen tekijämies tai jotain sellaisia sanoja, joilla yrittää niin kuin päästä eroon siitä leimasta, mutta kuitenkin sitä kantaa mukanaan. Nämä voi olla aika sellaisia tuskasiakin muistoja, eikä monikaan niin kuin erityisemmin halua niihin palata. Mutta ehkä joskus on hyvä kohdata se ajatus, että hetkinen, että ei kai mulla ole jotain tällaista, mitä mä kannan tavallaan niin kuin turhaan mukana, koska maailma on mennyt aika paljon eteenpäin, näitä oppimisen esteitä voidaan raivata. Ja jos nyt ajatellaan vaikka yrittäjänä toimivaa ihmistä, niin hänhän on ylittänyt nämä oppimisen esteet, koska hän osaa ihan hirveän monta asiaa ja osaa myös ottaa uutta tietoa haltuun, koska koko ajan tulee uusia asioita, joihin pitää perehtyä. Jotenkinhan hän sen tekee, ei koulun penkillä istumalla, vaan jollain ihan toisenlaisella tavalla. Eli se on ehkä jo ensimmäinen semmoinen oivallus, että se, että se koulun penkillä istuminen ei ole sujunut, niin sen ei tarvitse tarkoittaa sitä, ettäkö oppiminen sinänsä olisi jotenkin estynyttä. Ja sitten tietenkin nämä nykyaikaiset opetusmenetelmät, oppimisen tavat ja oppimisen materiaalit ja erilaiset tavat oppia. Eli voi olla aika niin kuin semmoinen innostavakin ajatus, jos perehtyy nyt vaikka näihin free-hankkeen materiaaleihin ja huomaa, että tämä onkin tämmöistä nykyään tämä oppiminen, että eihän tämä olekaan sitä, että joku puhuu ja mua alkaa nukuttaa ja mä en tajuu mitään. Vaan se on sitä, että mä katson täältä, että täällä on tämmöisiä aihealueita, että mua kiinnostaa toi, mä menen sitä katsomaan. Ai täältä löytyykin just näitä tietoja, mitä mä tarvitsen. Se on hyvin toisen tyyppistä oppimista kuin mitä on entisaikaan ollut. Ja totta kai työelämässä tulee vastaan tilanteita, joissa jotkut koulutukset, joihin osallistuu, ei ole ehkä ihan viimeisen päälle tällä tavalla suunniteltu. Ja silloin on ihan hyvä antaa pientä vinkkiä sinne, että hei, nämä materiaalit voisivat olla ehkä useammassakin muodossa. Mun mielestä semmoinen niin kuin hyvä periaate on se, että pitäisi olla sekä luettavissa että kuunneltavissa. Eli ainakin tämän asian vois niin kuin itse valita, että materiaaleihin sisältyisi sekä tekstimuotoista että sitten video- tai audiomuotoista tavaraa. Ja sitten yhdessä oppimaan. Eli siellä omassa yrityksessä voi yhdessä katsella niitä materiaaleja, joku aina hoksaa jotakin sieltä, ja niitä voi yhdessä ihmetellä ja tutkia, että mitäs tämä olisi meille, ja kuka haluaisi perehtyä mihinkäkin osuuteen. Eli ehkä näin kokonaisuutena voisi sanoa, että oppiminen aikuisella iällä vaatii ehkä sitä, että tuollaiset perusasiat, niin kuin nukkuminen ja liikkuminen, on jonkinlaisessa kunnossa. Sitten löytyy sitä uteliaisuutta, ja se uteliaisuushan on totta kai sen bisneksenkin motivoimaa. Eli kun tietää, että tarvitsee näitä taitoja, niin silloin kyllä kiinnostaa, että miten nämä jutut oikein toimii. Oppimisen esteitä raivataan sillä tavalla, että lähdetään rohkeasti tutkimaan, miten näitä materiaaleja voi käyttää, millä tavalla yhdessä voisi viedä näitä asioita eteenpäin, ja sitä joukkovoimaa, eli sieltä omista verkostoista löytyy ihmisiä, ketkä on samoista asioista kiinnostuneita, niin heidän kanssaan yhdessä oppimaan.
Mä nostan hattua tälle hankkeelle. Musta on aivan mahtavaa, että tällaiset materiaalit on olemassa. Ja mä nostan tietenkin hattua kaikille suomalaisille energia-alan toimijoille, jotka näitä materiaaleja käyttää ja tarvii ja lähtee kouluttautumaan rohkeasti näissä asioissa eteenpäin. Tätä tosiaankin tarvitaan. Kiitoksia. Otetaan Minna sulle tässä vaiheessa jo pari kysymystä. Miten näet tekoälyn vaikuttavan suomalaisen työn muuttumiseen lähitulevaisuudessa? Joo, tekoälyä on monenlaista. Tekoälyä on siellä työpaikalla tosi paljon jo nytten, ja me ei kaikkea sitä tekoälyä ihan huomatakaan. Meillä on jokaisella pyykkikoneessakin jo vähän tekoälyä, eli se on semmoista vähän niin kuin näkymätöntä tekoälyä, joka tekee ehkä jotain prosesseja pikkusen fiksummaksi ja ehkä vähän säästää sitä sähköä ja jotkut asiat siellä toimii. Mutta sitten semmoinen tekoälytyöväline, joka tulee asiantuntijan käyttöön, niin se onkin sitten enemmän semmoinen koulutusta vaativa asia. Nyt on kovasti näistä kielimallipohjaisista tekoälyistä kohkattu, eli ChatGPT kirjoittelee vähän sellaisia sun tällaisia tekstejä hyvin nopeasti, ja sitten olisiko niistä sitten todellisuudessa hyötyä asiantuntijatyössä. Näppärästihän se sellaista suht koht keskinkertaista tekstiä suomenkin kielellä jopa kirjoittaa, mutta sitten herää kysymys, että mikä olisi sitten sen tekstin käyttötarkoitus. Tänä päivänä tuolla peruskouluissa ja lukioissa aika paljon harjoitellaan niitä kielimallipohjaisen tekoälyn käyttöä ihan vaan sillä tavalla, että mitä esimerkiksi tästä vastauksesta puuttuu tai painottuuko tämä johonkin ja niin edelleen. Eli vähän semmoista medialukutaidon tyyppistäkin siinä harjoitellaan, että minkälainen tämä työkalu on. Voi olla, että tulevaisuudessa esimerkiksi käyttöohjeiden, teknisten ohjeiden ja tällaisten kirjoittamisessa voi olla aika paljonkin apua tällaisista kielimallipohjaisista tekoälyistä. Mutta sitten on vielä tämmöiset spesifit asiantuntijatyön tekoälyt, eli ne liittyy johonkin hyvin tarkkarajaiseen tiettyyn tehtävään. Malli on siis kehitetty juuri sitä tehtävää varten. Se voi olla vaikkapa jonkun kuvan analyysi, löytyykö tästä kuvasta joku syy jollekin vikatilanteelle tai joku tämän tyyppinen. Niitäpä ei kaupasta saakaan. Eli se tarkoittaa sitä, että osa sitä asiantuntijan työtä on nimenomaan siihen omaan tarpeeseen tarvittavan tekoälymallin kehittäminen. Ja tämä on sitten ihan oma osaamisalueensa. Eli silloin tämän henkilön pitää osata sekä sitä tekoälymallin kehittämistä, että sitä työtä, jota varten sitä mallia kehitetään. Eli juuri näitä Petrin peräänkuuluttamia hybridiosaajia tässä nyt sitten tarvitaan. Ja mä näkisin, että tämä olisi yksi sellainen niin kuin Suomen, meillä on hyvä tekoälyosaaminen Suomessa, meillä on loistavat datatieteen tutkijat täällä, ja se kouluttautuminen on erinomaista. Eli tämä voisi olla eräs semmoinen vientituote, mitä Suomesta voisi viedä, eli koulutettuja tekoälymalleja lähteä viemään täältä. Sä puhuit itsekin äsken stressistä ja siitä, että se ei tee meidän aivolle hyvää ja estää oppimista. Niin onko aivojen kannalta jotain sellaista harjoitetta tai onko joku ajatusmalli olemassa, miten stressiä voi vähentää? Tai jos ei sinällään pysty, että totta kai jos on stressaantunut, niin voi yrittää päästä niistä stressitekijöistä eroon, mutta sellaisia, että stressitilanteessa jollain tavalla saisi aivoja lepuutettua. Olipas hyvä kysymys. Ihmiskuntahan on kymmeniä tuhansia vuosia pärjännyt stressin kanssa, että tämä ei ole nyt niin kuin ensimmäinen sukupolvi, joka stressistä kärsii. Ja meillähän on myöskin tuhansia vuosia vanhoja työvälineitä siihen stressin hallintaan. Eli jos me mietitään monenlaisia tämmöisiä vanhoja tapoja, kulttuurisia tapoja, vaikka uskonnollisiakin tapoja, hiljentymistä, rauhoittumista, hengitysharjoituksia, venyttelyharjoituksia, iltarukouksia, kaikenlaisia sellaisia asioita, jotka saa ihmisen pysähtymään tavan mukaisesti tarpeeksi monta kertaa päivässä niin, ettei koko ajan menossa sinne tai tänne. Moderneja tällaisiahan koko ajan kehitellään, eli sä saat kyllä sun puhelimeenkin sellaisen, joka muistuttaa sua, että nyt olisi hetki taas istahtaa alas ja hengitellä rauhallisesti. Nämä on hyviä juttuja, koska nehän on niinku tavallaan pitkien aikojen kuluessa kehittynyt tämmöiseksi niin kuin stressin säätelijöiksi. Niihin kuuluu myös kaikenlaiset erilaiset tämmöiset rituaalit, joita ihmiskunta on niin kuin kehittänyt.
Mutta sitten toinen asia on se, että meillähän on pieni stressiaddiktio myös. Eli ihminenhän myös rakastaa stressiä, koska stressihän myös tarkoittaa sitä, että nyt on sitä tekemistä, nyt on sitä relevanttia. Ja yrittäjähän se vasta stressiä rakastaakin, koska sehän tarkoittaa sitä, että nyt on asiakkaita ja nyt on kauppoja ja nyt pitää päästä takomaan, kun rauta on kuumaa. Eli me kyllä siedetään sitä stressiä ja me myös osataan nauttia siitä silloin, kun se sitten pysyy niissä joissain rajoissa. Eli just esimerkiksi nämä nukkuminen ja liikkuminen ja muut asiat kuitenkin niin kuin edelleen onnistuu. Mä ajattelen, että ehkä tässä yhteiskunnassa, missä me tällä hetkellä eletään, niin ne stressin säätelyn taidot, eli toisaalta se innostuminen siitä, että nyt on paljon töitä ja nyt on paljon mitä voi tehdä, ja sitten toisaalta se palautumisosaaminen, että me löydetään se paikka tai tapa, jolla juuri minä palaudun, niin se on aika keskeinen semmoinen niin kuin hyvinvointitekijä tässä maailmassa, missä me eletään, ja ehkä kumpaakin pitää niin kuin oppia. Et toisaalta sitä venymistä niissä tiukoissa paikoissa ja välillä sitä pidempää päivää ja enemmän satsausta, ja sitten toisaalta myös niitä tapoja sitten siitä palautua. Sä näytit kuvia 60-luvulta ja millaista työelämä on ollut silloin. Se on kuitenkin aika vähän aikaa sitten, kun tästä mennään 60-luvulle, että siinä ei ole kauhean monta kymmentä vuotta. Niin onko se edes mahdollista, että meidän aivot jollain tavalla pystyisi sopeutumaan näin nopeisiin muutoksiin? Vai onko se sitä, että me yritetään sitten jollain tavalla, me aktivoidaan sieltä eri osia vai miten me edes sopeudutaan tähän kaikkeen muutokseen, missä me eletään? Ja on jo eletty pitkä aikaa. Niin, se on semmoista kulttuurista sopeutumista ja se lähtee tietysti liikkeelle niin kuin oppimisen kautta, että me opitaan tietty rooli sinne meidän työelämään ne roolithan on niin kuin hyvin sillä tavalla vaihtelevia, että voisi ajatella, että tämmöinen teollistumisen ja palveluyhteiskunnan aika, jossa nuo kuvat oli nyt parhaimmillaan ehkä just sitä sellaista teollisuuden aikaa, niin se on kuitenkin lopulta aika lyhyt välivaihe ihmiskunnan historiassa. Että jos ajattelee siitä, mennään vielä siitä 100 vuotta taaksepäin, 1860-luvulle, niin silloinhan lähes jokaisen suomalaisen ammatti liittyi alkutuotantoon. Me oltiin oikeastaan kaikki maanviljelijöitä, paitsi se yksi kartanoherra siellä, mutta melkein kaikki muut. Muutama pappi oli ja yksi lääkäri ehkä jollain isolla läänillä. Eli tavallaan se muutos myös siihen tilanteeseen on ollut tosi nopea. Ja siinä on omaksuttu ihan uudenlaisia rooleja, ihan uudenlaisia tekemisen tapoja. Ehkä osa niistä rooleista on myös ollut tietyllä tavalla haitallisia. Eli on menty just siihen semmoiseen toistavaan samaan tekevään, samaa asiaa uudestaan ja uudestaan tekevään, vähän ikään kuin koneen rooliin. Ja siitä onneksi ollaan nyt niin kuin pääsemässä ulos. Et mikä se aivojen kannalta se kaikkein luonnollisin ihmisen työ on, niin sehän on se meidän alkuperäisin ammatti, eli se metsästäjän ja keräilijän ammatti, eli se, että jokainen meistä on sen yhteisön jäsen, joka hankkii ne ruokansa ja rakentaa ne asumuksensa. Eli se työ on äärimmäisen konkreettista, äärimmäisen fyysistä, todella vahvasti vuodenaikoihin sidottua ja todella paljon niihin mahdollisuuksiin sidottuja, jotka juuri sillä hetkellä on. Eli erittäin niin kuin semmoista välillä tosi kiireistä ja välillä tosi leppoisaa. Ja tarve siihen asuu kaikissa meissä, meidän mielessä ja kehossa edelleen. Kiitos Minna. Tässä vaiheessa me kuullaan vielä tämän iltapäivän aikana sun ajatuksia lisää. Kiitos. Nyt me katsotaan vielä video ja nähdään, mistä koko Free-hankkeessa on ihan käytännössä kyse. Koulutusmateriaalia käydään läpi muulle alustalle. Moodlessa pääset opiskelemaan tietoa virtuaalisesti lukemalla tiivistyksiä opeteltavasta aiheesta. Opetusmateriaalia on monipuolisesti niin tekstin, kuvien ja kaavojen kuin videoidenkin muodossa.
Diasettien lomasta löytyy erilaisia toiminnallisia herätteitä, kuten kysymyksiä, videoita tai muita Moodlen toiminnallisuuksia hyödyntäviä tehtävätyyppejä. Tehtävät auttavat opettelemaan ja muistamaan opittuja asioita. Ja sitten otetaan seuraava puheenvuoro. Yrittäjän näkökulma jatkuvaan oppimiseen ja käyttökokemuksia Free-hankkeen opiskelumateriaalista. Tervetuloa toimitusjohtaja Kaija Niemi Länsimäen kiinteistöpalvelu Oy:stä. Hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Tosiaan aiheena näkökulmia jatkuvaan oppimiseen ja oikeastaan äsken tuli itsellekin semmoisia, miten mä sanoisin, herätyksiä. Eli meilläkin on haasteena se, että ei meillä saada kaikkia työntekijöitä oppimaan, tai siis saadaan oppimaan, mutta ei saada haluamaan oppimaan. Eli se halu oppia on jotenkin hakusessa ja ei tunnisteta sitä omaa motivaatiota kenties siihen, että halutaan oppia. Me olemme tämmöinen pieni toimija tässä lähialueella ja yritys on yli 50 vuotta vanha. Tehdään perinteistä aluehuoltotoimintaa, eli isännöintiä, kiinteistöhuoltoa, siivosta. Ja itse olen ollut isännöitsijänä yli 30 vuotta, toimitusjohtajana nyt reilu 13 vuotta, ja törmään näihin oppimisen asioihin oikeastaan koko ajan. Eli semmoinen tietynlainen, miten mä sanoisin, ala tarvii koko ajan uuden oppimista, meiltä vaaditaan koko ajan enemmän, ja tietyllä tavalla se henkilöstön tämmöinen passiivisuus tehdä asioita, niin se tulee vastaan oikeastaan päivittäin. Ja tähän oikeastaan lähdin itsekin mukaan tänne silloin, kun ensimmäinen kutsu tuli ja kävin noita materiaaleja läpi. Ja nyt tuossa oli, näitte itsekin sen yhden esityksen tuosta pumpuista, mikä siellä oli. Niin materiaali on älyttömän hyvää tämmöiseen nopeeseen oppimiseen. Tuolta tuon seuraavan slaidin, jossa on nyt sitten näitä käyttökokemuksia. Eli isännöitsijätään törmää tällä hetkellä etenkin näihin energiahankkeisiin ihan perinteisten putkiremonttien yhteydessä. Meilläkin voi sanoa, että lähes kaikissa hankkeissa on teetetty energiaselvitys. Joskin tosin Vantaan puolella tilanne on se, että kaukolämmön hinta on niin paljon halpaa, että hankkeiden läpisaaminen on erittäin vaikeaa. Ne olisi kannattavia pitkällä aikatähtäimellä, mutta sitten tulee vastaan se kysymys rahasta. Ja nyt itsellä tällä hetkellä menossa 6 linjasaneeraushankkeen suunnitteluvaiheen työtä, joissa kaikissa on tehty tämä energiaselvitys. Ja jotta päästään siihen ARA-avustuksen piiriin ja saataisiin se 32% toteutumaan sieltä, ei ole helppo asia. Puhutaan 4,5-5 miljoonan urakasta, johon sitten näistä energiahankkeista, jotta ne menisivät siihen ARA-avustuksen piiriin, tulee vielä noin 1 miljoona lisää.
kuinka moni teistä olisi valmis maksamaan omasta putkiremontistaan noin 20 tonnia lisää, että saadaan maalämpö, energiapaneelit katolle. Ja monastihan niin kun puhutaan, että Länsimerkkikin on alue, jossa on aika paljon vanhoja ihmisiä, paljon maahanmuuttajia. Puhutaan asunnoista, jotka alkaa olemaan sellaisen hintaisia, että lainansaanti ei välttämättä ole enää ihan varmaa pankiltakaan. Eli näiden asioiden niin kuin ymmärtäminen, niiden viestittäminen sinne meidän asukkaille, osakkaille on välillä vähän haastavaa. Ja tuossa kun käytiin aineistoa läpi, niin täällä on paljon semmoista aineistoa, että esimerkiksi taloyhtiöiden hallitustenkin olisi jopa hyvä ymmärtää näitä. Ei pelkästään isännöitsijöiden, ei pelkästään huoltomiesten, vaan jopa tosiaan sitten ihan sen hallituksen, joka esittelee kuitenkin ne asiat siellä omassa taloyhtiössään niille osakkaille. Vähän hyppelen tässä, mutta ajatusten virtaa avasi tämä äskeinen puheenvuoro sieltä taustalta. Meillä on tällä hetkellä ollut tosiaan, niin kuin sanoin, niin energiaselvitykset selvittelyssä. Ja puhuin niiden hinnoittelusta tuossa, eli maalämpö, aurinkoenergia, ilmavesilämpöpumput, pilpit, jäteveden lämmö, talteenotot, no ne ei meillä välttämättä tule kyseeseen, koska meillä ei ole noita uima-allaskohteita tällä hetkellä. Ja sitten nämä erilaiset hybridit. Ja nyt käytännössä se, että millä on mahdollistettu se, että jos taloyhtiö kiinnostuu tämmöisestä hankkeesta ja sen läpiviennistä, niin käytännössä siellä pitää toteuttaa vähintään 3 vaihtoehtoa. Eli maalämpö, aurinko ja pilppi. Sillä saadaan lähelle sitä, että päästään niihin avustuksen piiriin. Mutta sitten kustannuksiltaan se tarkoittaa, kun puhutaan takaisinmaksuajasta, niin se tarkoittaa siellä reilua 20 vuotta. Eli puhutaan aika isoista rahoista. Ja sitten tämmöisillä alueilla, missä mekin toimitaan, niin ihmiset ei ole tosiaan välttämättä valmiit sitoutumaan niin pitkään maksuaikaan. Otin tuohon listauksen sieltä prehankkeen asioista, mitä siellä on. Itse olen käynyt tuon ykkösen erittäin hyvin läpi ja pääsin jopa tehtävistä läpi siellä aika hyvin. Voin paukuttaa henkseleitä niin sanotusti. Ja sitten tosiaan itseä kiinnostan nimenomaan tuo lämpöpumput, mikä tuossa vähän pyörähtikin jo. Ja nuo hybridien järjestelmät on semmoisia, jotka on niin kuin asioita, jotka itseä kiinnostaa. Ja tulee ihan päivittäin oikeastaan tuolla nyt työssä tällä hetkellä vastaan. Ja se, että puhuttiin tässä yhdessä oppimisesta, niin se on yksi myös sellainen kysymys, mikä tuossa mulla on hetken kuluttua tuossa sitten vähän vielä meidän tuolta huollon puolelta asioita. Mutta meilläkin isännöitsijöistä, en nyt puhu jäärästä, en. Eli se, kun puhutaan, että ei minun tarvitse tietää, ne on ne suunnittelijat, jotka suunnittelee ja ne esittelee. Eli ei haluta tietää, tai sanotaanko, että parantaa sitä omaa tietotasoa siitä, miten voisi sitten esitellä itsekin niitä asioita siellä eteenpäin. Eli kuten tuohon laitoin, niin välttämättä hän ei ole tarve käydä sitä koko kurssimateriaalia läpi, vaan käy sen osan, mikä itseä kiinnostaa sieltä ja mikä on itselle hyödyllistä. Kävin meidän työjohtajan kanssa läpi sitä vähän, että mikä täällä voisi olla semmoista, mikä olisi teille hyödyllistä. Ja sieltäpä löytyi. Eli ihan tuonne meidän käytännön tekemiseen, niin sieltä löytyi ohjeet, miten toimia tilanteessa, kun joku vikaantuu. Eli täysin tämmöistä ihan arkipäivään soveltuvaa tekemistä. Kuvakin on itse asiassa sieltä napattu. Joku saattoi tunnistaa. Meillä oli tässä kevään aikana toinen hanke, jossa oltiin mukana tästä yhdessä oppimisesta. Eli kerroinkin Tainalle, että me oltiin mukana Laurean Muuvo-hankkeessa, johon sain myös meidän sitten esimiehet mukaan, mutta ainoastaan sillä ehdolla, että me tehdään asia yhdessä. Eli tuli tämä yhdessä oppimisen kokemus. Eli
kun heillä tietokoneen käyttö ei ole mitään arkirutiinia, niin kuin se taas isännöinnissä on. Niin mepäs istuttiin flappitaulun ääreen, istuttiin näytön ääreen, katsottiin sieltä ne videot yhdessä, käytiin keskustelut yhdessä. Ja sitä voi kyllä suositella kaikille. Eli tehdään asioita yhdessä, niin saadaan oppimaan ne ehkä vähän vastahankaisetkin ihmiset sieltä yrityksestä. Tämän enempää ei tässä vaiheessa, mutta voin kyllä suositella materiaalia kaikille teillekin. Kiitos paljon. Oikeastaan mä pyytäisin Minna Huotilaisen tänne takaisin. Annetaan Minnalle mikkiä. Tämä liittyy taas oppimisen ja aivoihin. Mä olisin Minnalta kommentit siihen, kun puhuit Free-hankkeesta ja vähän, että mitä se siellä käytännössä on. Niin meidän oppimiseen, niin miten se vaikuttaa se, että ja kuinka oleellisesti, että ollaan me sitten oppijoina 50-vuotiaita tai ollaan me 15-vuotiaita? No joo, oppiminenhan muuttaa niin kuin muotoaan. Eli monelle on niin kuin se tuttu se ilmiö, että nuoret oppii kauhean nopeasti kaikkea uutta. Ja meille saattaa siitä jäädä sellainen käsitys, että no nuoret on hyviä oppijoita ja vanhemmat on huonoja oppijoita. Mutta se ei ole ihan näin, vaan siinä on tämmöinen tietynlainen niin kuin laatuero. Eli mitä enemmän ihmisellä on elämäkokemusta, niin sitä enemmän hänellä on sitä aikaisempaa tietoa, mihin sen uuden tiedon voi sitten sovittaa siihen mukaan. Eli ehkä sillai yksinkertaista ei voi sanoa, että nuori oppii nopeasti semmoisia merkityksettömiä sanalistoja tai numerolistoja, ja siinä vanhempi ihminen vieressä ihmettelee, että miten toi voi oppia tuollaista. Mutta sitten kun me mennään sinne todellisen opiskeltavan materiaalin pariin, niin sitten sillä iäkkäämmällä ihmisellä on se kokemusetu, että hän tietää jo siitä asiasta paljon, ja hänen pitää vaan sitten liittää siihen sitä uutta materiaalia. Ja se myöskin näkyy niin kuin sitten erilaisena tuloksena siitä oppimisesta. Eli tavallaan se opittavan asian relevanssi korostuu sillä vanhemmalla oppijalla. Ja sitten taas ehkä enemmän ne yksityiskohdat korostuu sillä nuoremmalla oppijalla. Ja sen takiahan se paras tiimi on just se, missä on se iäkkäämpi ja nuorempi oppija yhdessä oppimassa ja tekemässä. Kaija nosti esiin myös tällaisen oppimisen muutosvastarinnan, niin miten sä aivotutkijana jotenkin niin kuin petaisit sellaisen oppimismyönteisen alustan? Mitkä siihen voisi auttaa, minkälaiset keinot? No toi ainakin kuulosti ihan mahtavilta, että te olitte siellä yhdessä käynyt niitä materiaaleja läpi, ja siinähän tulee just se, että jollekulle on helppoa avata ne koneet ja ottaa ne materiaalit sieltä esille, ja sitten se taas ihmettelee siellä, että mitä nuo otsikot edes pitää sisällä, ja toinen on taas, että hei, toi on se meidän firman kannalta relevantti, että aloitetaan siitä, että jokainen tavallaan löytää siinä yhdessä oppimistilanteessa sen itselle sopivan roolin. Ja sitten toinen hauska tapa on tietysti se, että nakittaa tätä nuorisoa vähän esittelemään niitä materiaaleja. Eli pyytää, että joku voisi vähän ensin tutustua ja valita sieltä jonkun, mikä on hänen mielestä kiinnostavaa esitellä muille. Niin silloin toiset voi olla sitten vähän semmoisessa roolissa, että vähän katsellaan, että mitäs tämä kaveri on löytänyt. Ja ehkä jokainen voi vuorollaan etsiä sieltä jotain omasta mielestään kiinnostavaa. Et silloin se tulee niin kuin vähän suodatettuna se materiaali. Että joku on jo miettinyt, että tämä on tärkeää meille. Minä ja Kaija saatte istua alas. Otetaan tänne keskustelijoita lisää. Ja meidän aiheena on jatkuva oppiminen energia-alan yrityksissä. Ja tervetuloa takaisin lavalle Petri Koivola ja Minna Neesman. Siinä aikana, kun saadaan toinen Minna ja Petri tänne, niin otetaan Minna sulle pari kysymystä. Niitä on tullut tänne taas paljon, ja itse asiassa on tullut Kaijallekin. Otetaan Minnalle kysymystä. Tuli varmasti siinä sun edellisessä puheenvuorossa, missä oltiin vähän historiassakin. Joutuivatko ihmiset muistamaan enemmän ennen kuin kirjoitus- ja lukutaito keksittiin ja levisi? Miten silloin merkittiin asioita muistiin? Oliko ne lauluissa ja sananlaskuissa? No niin, olipa hyvä kysymys. Suomessahan on ollut tämmöinen hieno tapa välittää lukutaidottomien ihmisten keskuudessa tarkkaa tietoa kuin arkkiveisu.
Eli se oli siis tämmöinen laulu, jossa kerrottiin uutisia. Ja yleensähän ne uutiset oli tämmöisiä kamalia uutisia, eli jotain murhia tai jotain vastaavaa, joista sitten tehtiin tämmöinen veisu. Ja sitä veisattiin niin kauan, kunnes se toinen ihminen oppi sen ulkoa. Ja hän meni sitten sinne omaan kotikyläänsä sitä veisaamaan. Eli monenlaisia kaikenlaisia solmumerkkejä ja muita, mitä on yritetty kehittää siihen, että tiedetään, että on semmoista tietoa, mikä pitää täsmälleen muistaa. Kauppakirjoja, tämän tyyppisiä asioita, joista halutaan, että ei tule erimielisyyttä. Mutta että ehkä se on ollut vähän myös laadullisesti toisen tyyppistä se muistaminen. Silloin on ollut ehkä myös semmoista tietynlaista vaistovaraisempaa muistamista vaikkapa luonnonilmiöihin tai muihin liittyen. Ja tässä vaiheessa muistutus tänne saliin ja striimeihin, että laittakaa kysymyksiä, koska nyt erityisesti on teidän kysymysten aika ja niillä on hyvä mahdollisuus ja aikaa niitä myös esittää. Minna Nesman, me on sun kanssa jo puhuttu aikaisemminkin ja nyt kun puhutaan oppimisesta ja kaikkien niiden asioidenkin kanssa, kun sä oot tekemisissä, siellä on valtavaa murrosta, teknologiaa, tulevaisuutta. Niin mitä sun mielestä yrityksissä tai alalla yleisesti voitaisiin muokata työkulttuuria jotenkin oppimishalukkaammaksi? Ihana kysymys, koska mun mielestä tässä on tarve siirtyä vanhanaikaisesta vesiputousajattelusta ketterään ja iteratiiviseen ja palautetta hakevaan tapaan tehdä. Ja usein, kun tällaista kulttuuria viljellään, niin se tapahtuu myöskin yhdessä. Aika fokusoidusti jotain tiettyä ongelmaa ratkaisemassa niin, että siinä huoneessa on läsnä kaikki ne kompetenssit, mitä juuri sen ongelman ratkaisemiseen tarvitaan. Ja silloin se on myöskin nopeata. Ja silloin kaikki oppivat aika nopeasti ja myös toisiltaan tosi paljon. Eli tämmöinen niin kuin isompi liittyy johtamiseenkin, murrokseen. Puhutaan paljon itseohjautuvista organisaatioista ja koko tämä murros, mikä on menossa, niin sitä kyllä kannatan tästä näkökulmasta. Niin Petri, sulla on myös aika lailla käytännön kokemusta siellä, että miten energia-alalla jatkuvasti pitää oppia ja opitaan uusia asioita. Niin minkälainen sun mielestä on se oikea kulttuuri ja oikea alusta siihen, että se oppiminen luonnistuu? Kyllä se nimenomaan on se, että yhdessä opitaan ja yhdessä ratkaistaan niitä asioita. Ja kaikkein ehkä vielä tärkeämpää, mitä on huomannut, olisi se, että olisi se poisoppiminen. Koska ne on isoja esteitä saada niin kuin uutta tietoa sisään tai kehittää asioita, kun joku on oppinut jonkun asian ja mehän on aina tehty näin. Minna, onko sulla vinkkejä tähän? Mä luulen, että tässä salissakin ja ehkä striimin päässä ja mä vaikka itse tunnistaa itseni tästä, että nimenomaan se kun on tottunut tekemään jotain ja sun pitää opetella siitä pois, ennen kuin sä opit sen uuden tavan, vai mitä tämä meidän päässä menee? Joo, tämmöinen automatisoitunut tilanne, jossa niinku tuntuu, että vastaus on ilmiselvästi tämä, koska sehän on aina ollut tämä, niin siinähän on hyvänä puolena se, että se säästää meidän kognitiivisia resursseja, että ne asiat, mitkä on itsestään selviä, niin sieltä tulee vastaus kuin apteekin hyllyltä, mutta sitten ongelma on se, että kun se ei enää pidäkään paikkaansa, eli sitä pitäisikin lähteä päivittämään, niin se vanha vastaus niin kuin alkaa puskea sieltä uudestaan ja uudestaan, ja silloin on juuri kysymys semmoisesta vaativammasta oppimisesta, joka muuttaa oikeastaan sitä meidän koko ajattelutapaa. Eli se uusi asia, mitä me ollaan oppimassa, niin sen pitäisi vaikuttaa paitsi tähän, niin ehkä muutamaan muuhunkin juttuun meidän ajattelussa. Ja se on juuri se epämiellyttävä kohta siinä oppimisessa, että pitäisikin uskaltaa ikään kuin kyseenalaistaa niitä omia vanhoja mallejaan. Ja varsinkin silloin, jos on oikein niin kuin omaa identiteettiäänkin rakentanut sen varaan, että minulta tulee täältä tämä vastaus ja se on aina tämä sama ja tämän takana minä seison, että se ihminen sitten uskaltaisikin sanoa, että hei, että näin mä oon sanonut 30 vuotta, mutta nyt mä oonkin oppinut, että nykyään tämä asia onkin näin. Niin sehän vaatii aikamoista rohkeutta siltä ihmiseltä. Että hän ikään kuin riisuu itseään pienen askeleen alemmas ja sanoo, että mä oon oppinut uusia asioita. Meillä ei edes oikein ole suomen kielessä semmoiseen tilanteeseen niin kuin kunnollista sanaakaan. Meillähän on semmoisia negatiivisia sanoja siihen, että ihminen muuttaa mielensä. Ajatelkaa nyt takinkääntäjä. Joo, ihan kamala sana. Siis senhän pitäisi olla perusmalli, että ihminen muuttaa mielipidettään ja ajatteluaan, kun hän saa uutta tietoa, mutta silti meillä ei ole siihen
muuta sanaa kuin oppia tietysti, mutta niin kuin, tämä kuvastaa niin kuin sitä, että miten vakavalta itsetunnon kolaukselta se vaikuttaa, että sanookin seuraavana vuonna eri tavalla kuin mitä on 30 vuotta hokenut. Kyllä, kukaan ei halua ihan varmasti olla takinkääntäjä. Ja pitää äkkiä keksiä joku uusi termi tuohon. Kaija, siellä teillä kun uutta on opittu ja uutta on pitänyt oppia, niin tunnistatko se sellaista, että se uuden oppiminen se aiheuttaa meillä tiettyä pelkoa myös siitä, että ehkä me ei opitakaan? Kyllä, ja sitten toinen vielä se muutosvastarinta. Eli ei halutakaan niin kuin tehdä toisella tavalla juuri tähän liittyen. Eli se on yksi ehkä mun mielestä vielä suuri este myöskin, mutta et, kyllä, tunnistan tämän hyvin. Tunnistatteko toinen Minna ja Petri tämän muutosvastarinnan jotenkin, että se kumpuu ehkä semmoisesta epävarmuudesta ihan uusia asioita kohtaan? Tai sitten se voi olla vaan vaivalloista. Pois opin lentämisestä kahden teinipojan kanssa. Matkustin junalla Barcelonaan. Hiki tuli. Myös rakenteet voi tukea tiettyjä tapoja hahmottaa maailma. Ja jos haluaa tehdä toisin, ei ole ehkä niinku edes oman mielensä ja mielentämisensä varassa, vaan täytyy myöskin sitten oikeasti tehdä aika, nähdä paljon vaivaa. Se on juurikin näin, että monta kertaa me ollaan kuitenkin asiantuntijoita, sillä me on oltu 30 vuotta ja meitä on arvostettu, ja yhtä äkkiä toi sanoi mulle, että mä en enää tiedäkään sitä asiaa. Niin siinä tulee tämmöinen, että hetkinen, täytyy tätä jollakin tavalla puolustaa. Kyllä se voi hetken syödä miestä tai naista. Mitä mieltä panelistit ovat ideasta, että yritykset, jotka eivät ole suoria kilpailijoita, voisivat vaihtaa jollain uudella menettelyllä työntekijöitä joksikin aikaa päikseen, jollain parhaat käytännöt voisivat siirtyä yritysten välillä myös niiden työntekijöiden käyttöön, jotka tätä tietoa tarvitsevat. Tämä voisi tukea myös Petrin mainitsemaa pois oppimista. Ihan varmaan siinä täytyy miettiä nimenomaan just tämä kilpailutilanne. Ehkä hallinnossa näitä käytänteitä voisi mennä. Ne on kuitenkin vähän samantyyppisiä enemmän. Siellä ei ole kilpailua, jos ajattelee energia-alaa, mutta sitten jos me puhutaan niin kuin niistä meidän suunnittelijoista, niin kyllä tietysti jos mä päästäisin niin kauppaa töihin, niin ne oppisi asiakaspalvelua. Se tulee tässä niin kuin tällä ad hocina mieleen. Mutta... Kaija. No tästä heti aasinsilta, eli kuinka moni kokee kiinteistöhuollon ja siivouksen asiakaspalveluksi. Tämä on asia, mä olen tosiaan 30 vuotta ollut itse isännöitsijänä ja aina pitänyt itseäni asiakaspalvelijana. Ja kun mä lähdin puhumaan meillä työntekijöille, että hei, että myös kiinteistöhoitajat ja siivoajat on asiakaspalveluja, että teette sosiaalista työtä siellä asukkaiden kanssa lähes päivittäin. Se ilme olisi ollut kuvaamisen arvoinen. Mitä mieltä Minna olet? Oot tällaisesta, että ei hitsit, että tuu sä meille lainaa 2 viikoksi, niin saat meiltä täältä Petterin tilalle. Joo, siis organisaatioiden sisällähän on tätä työkiertoa toteutettu ja myös tätä työvarjostusta, että pääsee tekemään vähäksi aikaa toisen henkilön töitä ja näkee, että mitä se sitten todellisuudessa työksensä tekee, ja siitähän on hirveän hyviä tuloksia. Että tämä olisi nyt sitten niin kuin yritysten välillä ja varmasti kuulostaa tosi hyvältä. Ja toinen paikka, missä mun mielestä tällaista yrityksestä toiseen siirtyvää tietoa voisi tapahtua, niin olisi juuri tämmöisissä niin kuin koulutuksissa ja sitten niin kuin oman alan järjestöissä. Tulee nyt mieleen vaikka insinööriliiton tapaamiset tai tämän tapaiset, jossa kun sä tuut sinne tapaamiseen, niin sä tiedät, että täällä on tämän saman alan ihmisiä nyt paikalla. Ja sulla on ehkä mielessä toivottavasti myös, että mitkä nyt on liikesalaisuuksia, että en ihan kaikista asioista voi puhua, mutta tosi monista asioista kuitenkin voi puhua juuri niiden ihmisten kanssa ja ihmetellä, että ai, teillä on toi ratkaisu tommosella tavalla, että sieltä voisi myöskin sitten tulla omaan yritykseen sellaista tietoa, että nämä voisivat olla semmoisia tiedon välittymisen kanavia. Ja totta kai kaikissa tällaisissa koulutuksissa on myöskin niin kuin sitten samaa alaa tekeviä ihmisiä ja samaa tietoa hakevia ihmisiä, että ne on niin kuin äärimmäisen arvokkaita kohtaamisen hetkiä kyllä. Ja varsinkin ne on just tommoset kahvipaussit, missä sitten ihmetellään jotain yleisiä asioita ja monesti tulee just sitten ne oman työpaikan niin kuin ehkä isoimmat kipupisteet siinä keskusteluun, niin sieltä voikin löytyä sitten muilta ratkaisuja.
Tämä tosiaan kahvipöytäkeskusteluissa varmaan nousee esiin, mutta voisiko tällainen olla joku ihan virallinen foorumi, että ei siellä tarvitse liikesalaisuuksia paljastaa tai kilpailijoille just omia ideoita antaa, mutta näetkö Petri, että tässä voisi olla mitään ideaa? Joo, siis toi oli mun mielestä hyvä, että kun meillähän on ammattijärjestöjä, jossa on ja saman alan toimijat on samassa järjestössä, niin sitten se olisikin niin kuin järjestöjen välillä olevaa. Ei siellä järjestön sisällä tapahtuu se. Ja mä tiedän esimerkin siitä, että Suomen lämpöpumppuyhdistys, kun perustettiin, niin lämpöpumpputoimijat oli hyvin ristiriitaisia. Messuilla meni ensimmäiselle toimijalle, niin se haukkui kaikki muut. Sitten se meni seuraavalle, se haukkui taas kaikki muut. Ja kun se tuli viimeisestä se asiakas läpi, että onpas mielenkiintoinen ala, että eihän noiden kanssa voi mitään tehdä. Mutta se kun saatiin se yhtenäinen puhuminen, silloin se viesti muuttuu. Jos tämmöisestä perinteisestä yritysmallista siirtyy lähemmäs yhdistyksiä ja varsinkin tulevaisuuden verkostojohtamista, niin erinäköisten niin kuin aikaan sidottujen vastuukausien vaikka kierrättäminen tulee nopeasti mieleen. Eli jos sulla on vapaaehtoista oman toimen ohella tekeviä ihmisiä, joita kiinnostaa joku tietty asia, jonkun tietyn aikaa, niin sitten seuraavalle kaudelle vetovastuun voi antaa jollekin muulle myöskin muuttuvien tilanteiden takia ja niihin vastaamista. Kaija, herättääkö tämä ajatuksia? No siinä mielessä mietin nyt niin kuin isännöinnin kannalta, niin siellä on tietysti haasteena se, että hirvittävän vaikea kierrättää. Huoltomiestä on vaikea saada sinne isännöitsijän pallille istumaan ja hoitamaan niitä isännöitsijän tehtäviä. Mutta tietyllä tavalla meillä se on mennyt taas oikeastaan vähän toistepäin, että me lähdetään taas mielellään sinne ulos hommiin. Eli saadaan niin kuin sitä kautta kyllä sitä niin kuin kantapään kokemusta siitä, että mitä se tekeminen siellä meidän niillä muilla osa-alueilla on. Mutta tietysti meilläkin on tämä niin kuin alan sisäinen, että jos vaihdettaisiin yritysten välillä, niin moni on kuullut varmaan isännöintialan näistä KVV-tutkimuksista. Eli meilläkin on tosi tiukat ohjeistukset tällä hetkellä, että mitä yritysten välisessä viestinnässä voidaan puhua. Kun te olette kaikki varmasti yhtä mieltä siitä ja varmaan kaikki täällä salissa ja striimin ääressäkin yhtä mieltä siitä, että maailma muuttuu, työelämä muuttuu, teknologia kehittyy, meillä on valtavasti osaamista, mutta me tarvitaan lisää niin, että me pysytään tässä energiamurroksessa kehityksessä mukana ja me pitää oppia. Niin kenen vastuulla se yrityksissä on? Mistä se oppimisen pitäisi lähteä? Lähteekö se yrityksen ylhäältä vai pitääkö mun työntekijänä tunnistaa se oma oppimisen tarve vai miten te näette sen? Minna Nesman tai Kaija voi aloittaa. Näkyykö se niin kauas otsasta? No siis jos mä aloitan, niin meillä se tulee asiakasvaateista. Eli asiakas on se, joka haluaa sitä tietoa, ja silloin me ollaan ne henkilöt, jotka sitä tietoa hankitaan heille. Jos ei me itse osata, niin me haetaan se henkilö, joka pystyy sen tiedon antamaan. Olen ollut eri portailla eri organisaatioissa töissä, ja yleisesti utelias ihminen ja halunnut oppia ja todennut, että kyllä se siitäkin tosi paljon riippuu, että mikä sun vaikutusvalta on sen organisaation kokonaiskulttuuriin. Eli vastaukseni olisi, että vastuu on kaikilla, mutta sen oman position mukaan. Eli ei voi lähetiltä vaatia, että koko firman kulttuuri muuttuu. Petri? No joo, tuossa melkein olikin, että kyllähän se on kaikkien. Se on niin kuin johdon tehtävän mahdollistaa se kokonaisuus, mitä siellä yrityksessä tapahtuu, mutta se yleensä ne asiat pitää olla, tai ne yleensä ne asiat tulee sieltä kentältä ja sen, ketkä ovat sinne yhteydessä. Ja sen takia varmaan onkin tärkeämpää se, että osaa kuunnella se johto ja kuuntelee niitä asioita ja siitä oppii vähitellen, että mitä siellä kentällä myös tapahtuu, mitä halutaan siellä ja pystytään vastaamaan siihen. Siellä työpaikoilla on oppivia aivoja ja eri lailla oppivia aivoja ihan yhtä paljon kuin siellä on työntekijöitä, niin miten Minna sun mielestä on mahdollista tai mitä sen pitäisi pystyä ottaa huomioon, että nimenomaan joku toinen oppii kuuntelemalla, seuraamalla esimerkkiä, joku toinen haluaa lukea joku manuaalin ja osaa sen homman 100% sen jälkeen, joku toinen tekemällä.
Joo, mehän sallitaan niin kuin tekemisessä aika monenlaisia tapoja. Eli joku on just se supliikkimies, joka on aina siellä asiakkaiden kanssa höpöttelemässä, ja toinen taas enemmän hoitaa vaan ne hommansa ja niin edelleen. Me annetaan niin kuin ihmisille vapauksia olla siinä työssä oma itsensä. Niin tämä sama mun mielestä pätee sit myös siihen oppimiseen. Tietenkin se vaatii sitten niiltä opetusmateriaaleilta ja niiltä materiaalipaketeilta enemmän, eli siellä pitää olla vähän niin kuin enemmän niitä vaihtoehtoja, ja se voi vaatia myös sit siltä oppimisyhteisöltä, että jos me siellä työpaikalla yhdessä opiskellaan, niin sit se on kiva, että siellä on joku, joka vastaa vaikka just siitä, että laittaa ne koneet päälle ja niin edelleen siellä. Eli siihen tulee vähän niin kuin eri rooleja sitä kautta luonnostaankin. Ja mä sanoisin, että se on nykyaikaa. Ja nyt kun me istutaan täällä tämmöisessä salissa, missä on niin kuin ikkunat auki tänne maailmaan, niin mun mielestä tämä hyvin niin kuin kuvastaa sitä, että millä tavalla oikeastaan niin kuin kaikki oppiminen, opetusmateriaali ja tieto pitäisi olla niin kuin avoimesti kaikkien saatavilla. Että se koulu on siellä keskellä kylää, niin kuin mekin tässä nyt ollaan, ja se opetus, mitä siellä on, niin se on mahdollisimman avoimesti tarjolla niille, ketkä sitä tarvitsee. Että totta kai ne, jotka tekee sitä tutkintoa, niin he sitä ensisijaisesti siellä tarvitsee, mutta että jokainen alueen yrittäjä tietäisi, että hei, tuolla on sitä osaamista, tuolta sitä saa, ja että jokainen, joka esimerkiksi on jäänyt siltä alalta työttömäksi tai huomannut itse, että on tarvetta päivittää sitä tutkintoaan, niin tietää, että tuolla sitä oppia on niin kuin saatavilla. Että mun mielestä se, että meillä on kuitenkin niin kuin Suomessa koulutuskentällä tosi paljon osaamista siinä, että me osataan ottaa erilaisia oppijoita tänä päivänä huomioon, niin kun se tieto vaan sitten menisi sinne myöskin sinne työpaikoille, että ihmiset ei turhaan arastelisi itseään ja sitä omaa oppimisen tapaansa. Että uskaltaisi hyödyntää sitä tietoa ja materiaalia ja kursseja ja ties mitä kaikkea tarjontaa, jota on olemassa. Millä tavalla se oppimisen jotenkin ilmapiiri tai semmoinen, että sitä saa jollain tavalla ainakin tuntea, että se olisi mun omissa käsissä, niin voisi lisätä. Mä huomaan, että välillä omassa työssä tai harrastuksissa tulee vastaan joku sellainen tilanne, että mun on nyt pakko oppia tämä. Mulla on 2 viikkoa aikaa ja sitten mun pitää osata tämä. Niin se pelkästään jo luo sellaisen fiiliksen. Ja musta tuntuu, että se myös vaikuttaa siihen, että en mä ainakaan opi tätä asiaa nopeasti, koska mulla on nyt aikataulu, mun pitää oppia tämä tässä ja tässä ajassa. No joo, siis pakko ja deadlinehan on paras mentori toisaalta. Ja monestihan yrityksille just se asiakkaan kysymys, niin se on sitten se, että no vitsit, kyllä meidän nyt jonkun meillä pitää tähän niin kuin perehtyä, että tämä tulee tämä kysymys uudestaan ja uudestaan tuolta asiakkailta vastaan. Mutta sitten jos siihen tulee semmoinen niin kuin pakkopullan maku tai semmoinen niin kuin paniikki siitä, että mitä jos mä en opikaan, niin sehän on sitten se oppimista estävä juttu. Ja siinä ehkä se yhdessä tekeminen voisi olla just se, joka sitä voisi sitten niin kuin lieventää, että hei, että täällä voi olla montakin haastavaa juttua täällä materiaalissa, mutta onhan täällä näitäkin, mitä me osataan, ja täältä päästään niin kuin lähtemään eteenpäin, että en mä siihen oikeastaan muuta vastausta osaa sanoa kuin sen, että lähdetään vaan yhdessä rauhassa käymään niitä asioita läpi. Ja myöskin ehkä semmoinen asiantuntijuuden käyttäminen, että sitten kun on niitä verkostoja ja tietää niitä ihmisiä, että hei, toi ainakin siitä tietää, että kysytään nyt edes vähän niin kuin lähtösuuntaa häneltä, niin se myös auttaa. Sitten Minna Niesman. No, mä toistaisin, mitä sanoit siitä kuuntelemisesta, että jos sun esimies kuulee sun rivien välistä, että sä oot oikeastaan aika kiinnostunut tästä asiasta ja antaa sulle jollain keinoin kaiken tukensa siihen, että sä saat siinä kasvaa. Se voi olla, jos sä olet toimittajana, että sä saat erikoistua siihen aihealueeseen tai mikä se sitten onkin. Ja sitten sä teet sitä ja tuotat sieltä jotain ja sua rohkaistaan siinä eteenpäin. Niin totta kai se on silloin niin kuin sen energian hyötykäyttöä ja sen volyymin moninkertaistamista yhdessä, mutta hyvin johtamalla. Mitä se energia-alalla se osaaminen on, mitä me sitten tarvitaan ja mitä pitää oppia? Petri nosti omassa puheenvuorossaan aika paljon tämmöisiä niin kuin ihmistyyppikysymyksiä, luonteen piirteitä esille. Me tarvitaan, ainakin mun mielestä sanoit, että niin kuin, ekstrovertteja, tyyppejä, ihmisiä, jotka on valmiita tarttumaan toimeen. Mutta toisaalta, niin kyllähän me tarvitaan kaiken tyyppisiä ihmisiä, mutta se, että voiko sen jotenkin kiteyttää, että mitä ne on ne asiat, että mitä energia-alalla pitää oppia, minkälaisia asioita ottaa haltuun, onko siinä mitään yhteistä nimittäjää?
varmaan ensimmäinen asia on se, että pitää oppia koko ajan lisää. Tämä muuttuu koko ajan. Tämä on, mä olen 87 mennyt hiilivoimalaan töihin ja nyt mä istun tässä ja yritän lämpöpumppuja, aurinkoja energian kanssa ja energiatehokkuuden ja lämmön talteenoton kanssa toimia, jota ei silloin voinut kuvitellakaan, että mitä se oli. Tämä on pakko, niin kuin, mä luulen, että kaikki muutkin allekirjoittaa sen, että pitää oppia uutta koko ajan. Ja se olisi parasta, jos me nähtäisiin niitä mahdollisuuksia koko ajan. Mikä on käytännössä mahdollista? Mä otan ihan just Kaisa sulta kysymyksen. Otetaan esimerkki vaikka sellaisesta, että ihminen on koko työelämänsä ollut polttomoottoreiden kanssa tekemisissä. Jollain tavalla korjannut, no vaikka autoja korjannut, autojen moottoreita. Maailma menee eteenpäin, autot muuttuu. Tänä päivänä ne enemmän ja enemmän käyttää jotain muuta polttoainetta, ne olisi semmoisia perinteisiä moottoreita enää. Niin voiko se yksi ihminen tavallaan pitää se vaikka oman ammattinsa, mutta se vaan se mitä se huoltaa tai minkä kanssa se on tekemisissä, se itse tuote, niin se muuttuu. Jos hän on pelkä polttomoottorin kanssa ollut, niin se tietysti on, että niitä vanhoja pitää korjata, mutta jos on esimerkiksi auto, niin auton polttomoottori on tosi pieni osa sitä enää sitä auton tekniikkaa, mitä siellä on. Ja kaikki tämä tekniikka on myös uusissa autoissa, että siellä on vaan se energialähde sitten eri. Että kyllä niin, jos hän on pysynyt vähänkin mukana, niin se siirtymä uuteen ei ole kauhean suuri. Ja hän on pysynyt mukana ja se on vähän opiskellut siinä ohessa. Kyllä. Minna Neesman ja sitten Kaija. Tai kokeillut. Yksi meidän pojista teki 5-vuotiaana äidille metallilangasta korvakoruja, siirtyi 17-vuotiaana yrittäjäksi polkupyörien huoltoon, on nyt täysi-ikäisyyden ja ajokortin jälkeen 5 autoa korjannut ja myynyt eteenpäin, ja on hyvällä tiellä nyt sitten opiskelemaan siitä mielenlaadusta, ja tietenkin ominaisuuksista, kyvyistä on paljon kyse. Hieno esimerkki, Kaija. No itsellä tulee taas omaan ammattiin liittyen tietysti taloyhtiö, kiinteistöyhtiö, kiinteistömaailma. Eli jos me mietitään tätä kiinteistöä esimerkiksi, missä me ollaan nyt, niin onhan tämä huolettavana joku ihan erilainen kuin mulla on esimerkiksi tuossa lähellä Kontula Nostari isännöinnissä, jossa tekniikka on 60-luvulta. Eli jo pelkästään se tekeminen on hyvin erilaista siellä kiinteistömaailmassakin. Ihan pelkästään normaali taloyhtiö, asunto-osakeyhtiö, jossa on osassa saattaa olla vielä öljylämmityksiä. Sitten osa menee jo hyvin modernissa, on tosiaan kaikki nämä vaihtoehtoiset hybridijärjestelmät. Eli kyllähän se vaatii niin kuin meidänkin alalla tekijöiltä tosi erilaista osaamista. Kaisa, ole hyvä. Kiitos. Joo, mä olisin halunnut kysyä erityisesti Minna Huotilaiselta, mutta mielellään muutkin saa kommentoida, että me tehdään tässä Free-hankkeessa tosiaan semmoisia niin kuin lyhyitä koulutuksia, että on puhuttu, että esimerkiksi 15 minuutissa voisi käydä sen jonkun osion. Mä ehkä kiinnostaa tämä, että miten... Miten tämmöiset niin kuin lyhyet asiat, että kuinka hyvin ne edistää sitä oppimista, tai pitäisikö se olla jotenkin pidempää tai tutkintomaista, tai tälle. No ehkä myös Petriltä se, että miten hän näkee, kun hän puhuu tästä teknisestä osaamisesta, että saako sitä tarpeeksi kartoitettua, jos ne on tämmöisissä niin kuin pienissä pätkissä siellä työn ohella ne koulutukset käydään, niin tämä aihe kiinnostaisi minua. Joo, siis se, että ne on pilkottu lyhyisiin pätkiin, niin sehän tarkoittaa sitä, että ne on jäsennelty fiksusti. Ja eihän se sitä tarkoita, että 15 minuuttia saisi vain kerralla opiskella, että voihan ottaa sit useamman pätkän, mutta se on aivan loistavaa sen näkökulmasta, että jos ajattelee sitä oppimisen, niin kuin miten se tieto sitten säilyy muistissa. Eli me voidaan katsoa se yksi vartin pätkä tänään ja sitten me voidaan katsoa se vaikka uudestaan vielä huomenna ja huomataan, että aivan, että tämähän on nyt jo aika tuttua asiaa. Eli jos on tosi pitkiä materiaaleja ja varsinkin pitkää tekstiä, mitä pitää lukea, niin se on tosi lannistavaa verrattuna tällaisiin lyhyisiin materiaaleihin. Et ehkä se mun vinkki olisi just se, että hyödyntää sitä nimenomaan, että ne on lyhyissä pätkissä, jossakin pienessä välissä kerkee katsoa sen yhden pätkän ja sitten siihen voi palata uudestaan myöhemmin, kun on vähän sulatellut sitä tietoa. Haluatko muut kommentoida? Minna, ole hyvä. Mä haluaisin kysyä. Mua jäi niin vaivaamaan se kuva, jossa oli robotti ja ihminen. Mun mielestä jo se, että niin paljon työstä on tullut tietotekniikka välitteisesti,
vaikuttaa siihen, kuinka vähän mä pääsen liikkumaan. Ja jos kerran todistetusti se, että sä liikut, parantaa sun oppimista ja osaamista, niin mitä sitten tapahtuu, jos mun täytyy paitsi katsoa sitä ruutua, niin niitä robottikäsiä ja muuta, lähteekö ne juoksemaan mun perässä lenkille, jotta me saadaan ne tuunit tehtyä, vai miten me tehdään? Niin, eletäänhän me tässä vähän semmoista paradoksaalista aikaa, että ihminen on tehnyt valtavasti töitä sen eteen, että meidän lihastyötä on saatu niinku siirrettyä meiltä pois. Että ensimmäinen idea oli varmaan se, että otettiin joku härkä siihen kyntämään siihen, ettei tarvinnut itse aurailla niitä peltoja. Ja nyt meillä on sitten jo robotit, jotka tekee mekaanisesta työstä ison osan. No ei kaikesta työstä, on vielä paljon fyysistäkin työtä tässä maassa olemassa. Mutta sitten tämän seurauksena me sitten kehitellään itsellemme kaikenlaisia motivoivia liikunta-appeja ja muita vastaavia, joiden avulla sitten yritetään pitää kehostamme huolta. Että ehkä se ideaalitilanne olisi se, että sitä työtä voisi muokata sellaiseen suuntaan, että se olisi myös hyväksi meidän keholle. Eli että siinä voisi olla sitten jotain fyysisiä elementtejä. Ehkä vähimmillään sitä, että kävellään sinne kahvihuoneeseen tai mennään vaikka ulkokautta syömään tai mikä tahansa semmoinen asia, joka rutinoituu siihen päivään niin, että ei jämähdetä hirveän pitkäksi aikaa paikalle istumaan. Kun vertaa kesälomaan ja mustikkametsästä paluuseen, niin ei se oikein riitä. Niin, näin se vaan on. Petri, sulla oli joku ajatus. No lähinnä tulee mieleen se, että tämmöisistä lyhyistä oppimisista, niin kuin tällaiset nuoret kaverit, ne katsoo YouTubesta, että miten se auton moottori, starttimoottori puretaan ja miten se kasataan, tai vastaavia jostain elektroniikasta, ja siinähän se oppiminen tapahtuu välittömästi. Niin näitähän pitäisi tehdä tosi paljon lisää. Esimerkiksi kiinteistöalalle meillä pitäisi olla siellä, että miten eri venttiilit tai miten eri säätimet laitetaan. Mä menen kiinteistöön, siellä on, vaikka mä luulen olevani automaatioihminen, niin mä en meinaa saada sieltä lämpökäyriä ulos, kun siellä on miljoona erilaista säädintä ja muuta. Näistä pitäisi olla kaikista, no ei mitään, Google avuksi sieltä katsoo. Kaija komppaa vieressä. Kyllä, nimenomaan. Itse asiassa eilen törmäsin juuri tähän, eli olin yhdellä kiinteistöllä erään automaatiotoimittajan asiantuntijan kanssa, ja teillä on tämä, mä en pääsekään tänne sisään. Eli ei se ole tänä päivänä enää itsestäänselvyys, että kaikkeen löytyy ratkaisut, ja itse asiassa tähän näihin hankkeen ohjelmiin, niin tosiaan itse kävin niitä aika monta läpi sieltä, ja en sano, että kävin kaikkia läpi ja kävin kaikkia kokonaan läpi, mutta se, että se 15 minuuttia, mitä siinä kävi, niin toi oli niin helposti tehtyä. Sanotaan, että vähän vaikeimmista asioista minäkin ymmärsin. Sanotaanko näin? Minna. Joo, vielä noista videoista, joissa näkyy, että miten laitetta käytetään, niin laitevalmistajille palautetta. Eli aika monet manuaalithan alkaa tänä päivänä olla jo tuollaisten videoiden muodossa, että niitä kannattaa sieltä aina toivoa, kun tekee hankintoja. Ihmiset kiinnostuvat usein siitä, mitä harrastavat ja oppivat harrastuksissaan intohimoisesti. Miten saataisiin energia siirtymään mukaan harrastuksiin? Jotenkin pelien kautta täällä on kysymysmerkki. Joo, tämä on mun lemppari aihe, tämä harrastukset, koska siellä tosiaan se oppiminen on usein sellaista niin kuin hyvin vapaata ja hyvin innostunutta ja hyvin niin kuin sen uteliaisuuden eteenpäin viemää. Ja mä ajattelen, että siellä on niin monta semmoista tekijää, jotka edistää sitä oppimista, että kun se ei ole pakko ja kukaan ei tule sanomaan, että sun pitää tehdä tämä just tällä ja tällä tavalla, vaan monissa harrastuksissa on just sitä semmoista itsensä ilmaisemista ja innostumista ja voi ohjautua just siihen suuntaan, mikä tuntuu, että oma lahjakkuus tai kiinnostus vetää sinne päin. Ja mun mielestä hyvä esihenkilö tekee tätä myös töissä. Eli huomaa, mistä ihmiset on kiinnostuneita ja sanoo, että hei, mä näen, että sulla on tollaisia taitoja tai kiinnostuksen kohteita, että haluaisitko sä olla meidän firmassa se, joka opiskeleekin tätä vähän lisää. Että se on ainakin se asia, mikä sieltä harrastuksista pitää niin kuin oppia, että se kiinnostus ohjaa sitä oppimista. Niin onko tässä vähän niin kuin klisee, että aina sanotaan, että tietysti, että ilon kautta, niin sen nimenomaan
pätee tuossa harrastuksissa oppimisessa. Ehdottomasti just näin. Ja ihmiset ei osaa edes arvostaa sitä oppimista, mitä heidän harrastuksissaan tapahtuu. Että he saattaa vaan sanoa, että no mä nyt oon tässä vähän tehnyt tällaista. Eikä ollenkaan ymmärrä sitä, että hyvänen aika, että tässähän on uusia käsityötekniikoita tai uusia perehtymisiä johonkin ihan itselle täysin vieraaseen asiaan. Ja jopa tämmöiset kielitaitoesteetkin niin kuin siellä harrastusten maailmassa niin ei tunnu yhtään missään, että muunkielisiä sivustoja siellä selaillaan ihan pokkana, vaikka työpaikalla heti sanottaisiin, että hei, mä en puhu ruotsia tai tämä englanti on mulle haaste, että pitäisi olla suomeksi. Eli siinä näkee sen, miten se tavallaan se innostus vetää niin kuin yli tämmöisten oppimisen esteiden. Kun tämä on muuttunut, jos maailma on muuttunut, niin myös opiskelu on muuttunut. Free-hanke on siitä yksi hyvä esimerkki, että miten tänä päivänä voi asioita oppia. Mutta kun tästä mennään vielä eteenpäin ja tulevaisuuteen, niin miten te uskotte, että se työssä oppiminen, Miten se muuttuu? Meneekö se vielä enemmän tällaisia, äsken puhuttiin, Kaisakin puhui tästä tavallaan sen oppimissession pituudesta. Onko ne enemmän tämmöisiä tietoiskumaisia juttuja, mitä me töissä käytetään, vai mitä te näette? Petri, haluatko sä aloittaa? Niin, kyllä, varmaan ainakin näette, puhutaan näistä digitaalisista kaksosista ja kaikista muusta, niin niiden kautta oppia. Niin kuin energiapuolella asioita, niin se on varmaan yksi sellainen mahdollisuus, mitä voisi käyttää töissäkin. Ja täällä oli aivan loistava tuolla esimerkki siitä, että tämä Metropolian datan hyödyntäminen, mitä täällä kerätään eri puolilta lämpötilaa, kosteutta ja sitten tuoda se esille graafissa muodossa. Se oli todella hieno esitys, mikä tuolla oli. Kaija. Joo, siis meillähän isännöni puolella käytetään hyvin paljon tämmöisiä puolesta tunnista 45 minuuttia webinaareja. Ihan alalla niitä saattaa olla viikoittain, ehkä useamminkin valitettavasti, että kaikkiin ei pääse mukaan, mutta että saadaan nopealla aikataululla, tiedetään, että kaikki ihmiset on kiireisiä, niin saadaan nopealla aikataululla paljon informaatiota useammalle henkilölle samaan aikaan. Onko se isännöintiliitto, kuka näitä järjestää? Isännöintiliitto, kiinteistöliitto, erilaiset toimijat itsenäisesti, pelastustoimiala, esimerkiksi toi viimeksi pelastuslaki muuttuu vuodenvaihteessa, niin tämmöinen, se nyt oli tunti 30 minuuttia taisi olla, mutta siis hyvin tämmöisiä kuitenkin nopeita, ettei tarvitse lähteä päiväksi istumaan jonnekin. Minna Neesman, minkälaisena sä näet jatkuvan oppimisen tulevaisuudessa energia-alan yrityksistä? Mä huomaan, että mä jotenkin vetäydyn nyt sinne perustarpeiden ääreen, että mun mielestä kukaan ei opi mitään, jos ei halua. Eli kaikki lähtee just siitä motivaatiosta, eli just siitä niin kuin, käsityksestä omasta itsestä, että tämä on mulle nyt haasteellista, mutta mahdollista, ja mä saan siihen tuen, mulla on lupa tehdä tätä, ja sitten mulla on jotkut, se voi olla se arkkiveisu, tai sitten se voi olla viimeisin niin kuin joku tekoälysovellus, jota mä käytän VR-lasit päässä. Se on silleen sama. Mutta jos sulla on se halu oppia se joku juttu ja sä saat siihen sen ympäristön tuen, niin kyllähän sä sitten niin kuin teet sen ihan sillä tavalla, kun on mahdollista siinä ympäristössä, missä sä olet. Mitä sun mielestä sitä motivaatiota ainakin kannattaisi yrittää lisätä? Se on kysymällä ihmisiltä, mikä sinusta on merkityksellistä. Minna, mitä sä ajattelet tulevaisuudesta? Mihin oppiminen menee? Miten se muuttuu? Joo, mä ensin lähtisin liikkeelle siitä ihan perusoppimisesta, eli se, että meidän koulujärjestelmä ja jatkuu sinne toiselle asteelle asti, niin voisi tarjota ne sellaiset oppimisen eväät kaikille, että jokainen saisi itsestään myönteisen kuvan oppijana ja oivaltaisi sen, että minkälainen oppija minä olen. Ja saisi sitä kautta sellaisen niin kuin palon siihen, että hei, että mä haluan oppia uusia asioita ja mä oon kiinnostunut asioista ja myös oppimalla vaikuttamisesta, eli oppimisen kautta pystytään muuttamaan maailmaa sellaiseen suuntaan, kuin millaiseen sitä halutaan viedä. Se on nuorille ihan äärimmäisen tärkeää, että he pääsevät paitsi oppimaan uutta, niin samalla myös viemään heille tärkeitä asioita eteenpäin. Ja sitten se ensimmäinen tutkinto, että se olisi relevantilta alalta, eli että meillä olisi riittävää joustavuutta ja semmoista muuntautumiskykyä yhteiskuntana, että me pystytään tarjoamaan niitä peruspalikoita siinä ensimmäisessä tutkinnossa.
Ja sitten se oivallus siitä, että tämä oli vasta nyt se ensimmäinen tutkinto. Et en tiedä, tarvitaanko sen jälkeen toista tutkintoa vai tarvittaisiko enemmänkin juuri työelämän kanssa yhteistyössä tapahtuvaa semmoista jatkuvaa työssä oppimista. Ja mä haluaisin kutsua sitä semmoiseksi koulutustakuuksi, että kun sä olet meiltä valmistunut, niin sulla on aina ovet auki tähän oppilaitokseen. Sä voit tulla päivittämään sun tutkintoa, sä voit tulla kertomaan sun yrityksestä tänne, sä voit tulla hankkimaan täältä opiskelijoita, harjoittelijoiksi sun yritykseen, luomaan myönteistä työnantajamielikuvaa sun yrityksestä tänne uusille tekijöille, ja myös itse päivittämään sitä omaa osaamista. Eli olla sekä siinä työnantajan että siinä oppijan roolissa samanaikaisesti siellä omassa alma materissa niin kauan kuin vaan työelämässä on. Otetaan tähän vielä muilta kommentit. Mun mielestä toi oli hieno ajatus. Mitä sanot, Minna? Aaltoja. Hienompi kuin olin osannut odottaa niin kuin instituutioilta, koska olen tottunut siihen, että kyllä se täytyy itse sit hakea se oppi sieltä ja täältä, mutta toi olisi tosi hieno. Petri. Joo, kyllä. Siis koko elämän mittainen, että sitten kun on tässä iässä, niin ei vieläkään ole loppu. Ei pakko oppia seuraavaksi tekoälyä. Sitä, tai tein ChatGPT:stä viime viikolla mietin ja esitin sinne, että laadin runo lämpöpumpuista Eino Leinon malliin. Tuliko hyvä? No ei se Eino Leinoa ollut kyllä, mutta eikä se ihan runo mittaakaan, mutta kyllä sieltä on tekstiä tuli. Kaija? No kyllä ihan samoilla linjoilla, että kyllä se sieltä omasta halusta ja tarpeesta lähtee se oppiminen. Ja oikeastaan se, mitä toitkin tuossa minä äsken esiin, että tarjota harjoittelupaikkoja ja niin edelleen. Eli meillekin olisi esimerkiksi kiinteistöhuollon puolella on jatkuvasti tulossa enemmän harjoittelijoita kuin me pystytään ottamaan. Me ollaan pieni yritys. Mutta sekin kuvaa tietysti jollakin tavalla sitä työpaikan ilmapiiriä ja sitä, että sinne halutaan tulla oppimaan. Ja se on varmasti yksi semmoinen keino, millä sitten löytää se oma, itselleen oma niin kuin aikuisen työpaikka sitten, että nähdä se, että onko tämä nyt mulle sitä oikeaa. Tässä keskustelussa olivat mukana Kaija Niemi, Petri Koivola, Minna Neesman ja Minna Huotilainen. Paljon kiitoksia. Kiitos. Ja sitten mä kutsun vielä tänne ihan päätteeksi lavalle Kaisa Rapasen ja käydään vähän vielä lyhyesti läpi, että mitä on tullut tehtyä. Niin, miltä tuntuu, Kaisa? Kiitoksia kysymästä. Ja joo, nyt on vähän hämmentynyt olla tietysti tämän päätösseminaarin jälkeinen fiilis. Ootas, mä näppään tuon pystyyn. Mun piti koota Saksa-Hanna laitettua yhden eteenpäin. Mutta joo, tosi hyvä fiilis. Siis kiitos kaikille tästä päivästä ja on ollut tosi, tosi antoisia keskusteluja ja onnistunut päivä. Että on tosi hienoa päättää tähän tämä hanke. Ja halusin tähän sanoa vielä nyt sitten, varmaan täällä on ihmisiä paikalla, joista kiinnostaa, että mitä meillä hankkeen jälkeen tapahtuu. Tosiaan tämä elokuu vielä ollaan, että saa toki kysyä vielä ja tulla mukaan. Mutta sitten ihan nyt konkreettisesti, kun puhutaan tästä koulutusmateriaalista, niin se löytyy tosiaan tuolta Digikampus-alustalta. Ja linkit löytyy muun muassa tuolta Lähienergialiiton verkkosivuilta, meidän hankesivuilta. Ja tämä materiaali on siis avointa, se on tämmöisellä Creative Commons-lisenssillä jaettu, eli sitä saa hyödyntää ja jatkokäyttää. Ja toivotaan, että se tulisi ihan konkreettisesti alan yrityksissä käyttöön. Ja tavoitteena Metropoliassa on jatkaa myöskin tätä koulutusten kehittämistä. Ja yksi iso asiahan tässä on, mikä täälläkin tänään on tietysti näkynyt, että tähän on myös koottu iso verkostoa ja meillä on myös ihmisiä täällä, jotka on käynyt paljon meidän tapahtumissa. Ja on tosi hienoa, että meillä on verkostoa tullut tähän ja tosiaan noi virtuaaliset oppimisympäristöt on tarkoitus olla osa myös tällaista Energia-hub-konseptia, ja sitä on tarkoitus kehittää myös juurikin niin, että eri tahot voivat sitten tulevaisuudessa hyödyntää näitä oppimisympäristöjä ja materiaaleja. Ja sitten sinulla lukee siellä vielä viimeisenä, että Metropolia jatkaa energia-alan koulutusten edistämistä ja materiaalien jatkojalostamista. Joo, kyllä. Joo. Ja tosiaan hankkeitahan kyllä tämän aiheen parissa on ja tulee olemaan, ja kutsutaan totta kai niihinkin mielellään yhteistyökumppaneita mukaan, mutta että joo, nyt ei osaa ehkä suoraan heti vastata, miltä tuntuu, mutta tosi hienosti
on kyllä päästy maaliin, että totta kai näissä hankkeissa on aina mutkia matkassa, mutta joo. Kiitos Kaisa paljon ja onnea siitä, että olette päässeet maaliin ja tässä vaiheessa mä kiitän omasta puolestani tietysti kaikkia puhujia hyvistä puheenvuoroista ja keskustelusta ja yleisöä täällä ja sitten siellä kameran toisella puolella. Kiitos.